No niin, nyt ois natiikkahan tehty kaikki tarpeelliset huollot. Elikkäs mä sinne, no kaikki nesteet ja suojattimet vaihoi. Tuonne jäähytinnesteet, moottori, öljyt ja peräöljyt. Eipäs tässä paljon muita nestehietoja ollakaan. Ja mä tuo sammutinvivu sain liikkuhun oikeekin nätisti. Heti, että se yhdellä sormella mulla, että se on tämmönen komia väliaikainen patentti. Minä se saa sammua tarpeen vaatiessa, jos se vaikka lähtisi käyntihinkin. Suojatielementit vaihoin, ilmanputsari, tuulettajan remmiä en vaihtanut, mutta ei tuossa mitään vikaakaan ollut. Ja polttoainesuojattimet näyttää, että ainakin vielä on pitänyt. Ja öljysuojatin tietenkin ja peräöljysuojatin. Sitten mun piti tästä ottaa tää koko akkukohteilohärdeli pois, kun no mikä nyt on mustat putket tai letkut, niin siinä oli jarruputket ja se oli se, molemmat oli niin huonossa hapeessa, että toisessa oli reikä ja toisessakin melkein reikä, niin mä ne siihen vaihoin tommoseksi ohueksi hydrauliletkuksi, oli niin paljon helpommin sai tehtyä mitä uudet putket, nimittäin ne ei oo mikään maailman yksinkertaisimmat. No siinä on vähän työkaluja päällä, mutta siellä on mutkaa ja käyrää ja tuossa toisessa putkessa niin on oikein semmoinen kieppikin jossain kanssa tuolla. Se menee joka paikasta välistä ja sotkeutuneena ja että sitä ei saa paikalle eikä irti koko homman purkamalle. Mä ajattelin, että koittaa nyt, että toiminko perushydraaliletku siinä vai muuttuuko se pesuusieneksi ne jarrut. Tai sen tuntoseksi niin kuin märää sienen päällä hyppisi. Että joo. Mikähän ihmeanturi muuten tuo? Se vaan menee tuohon peltiin kiinni. Niin. Semmonen kysymys. Mä siirtopumppu tässä toimii. Sillä mä en tehnyt vielä mitään. Ainakin siellä suojattimet täytty. Niin. Nyt niistä jarruista on semmoinen kysymys, että missä ne on ne itse työsylinterit? Mistä ne ilmoittaa? Mä en ainakaan... Täältä ei näy mistään ja... Onko siinä jonkunlainen, että se ilmautuu ihtekseen vai... Miten ne pelittää? Täälläkään ei näy mitään. Tuosta mä en tiedä, onko tuo käsijarru vaijerisysteemi, mutta kun ei täällä toisella puolella sitten ole semmoista, ja sekin on vähän jännä. No, ei kai siinä. Koitetaan, mitä tää puhuu. Mulla on omat epäilykseni, että tämä ei sano mitään, mutta nyt se olisi hetki. Pitäisikö sitä hehkuttaa oikein? Tohtisiko sitä? Kylläpä se valo tännekin vähän himmenee. Vaihteet on vapaalla. Mäpäs laitan vaikka tän puhelimeen tuohon noin, mä koitan vetää tästä sammutinvivusta, että jos siinä on se hehkutusasento, mikä lie. Ei hehkutus, kun pakko syötte. Mulla on täällä yleisöä.
No, mä koitan ilmata vähän tuota pumppua ja jatketaan sitten.